No niin, morjesta taas tätä Lihanuijan DVD- ja Blu-ray-kokoelman parista, ja nyt onkin se jakso kyseessä, mistä olen jo kahdessa edellisessä videossa puhunut. Eli olen saanut kerättyä tämän sarjan kokoon, eli James Bond ja 007 MGM DVDn Special Edition kokoelma. Eli tämä kokoelma sisältää 19 ensimmäistä Bond-elokuvaa, aina tuohon, kun maailma ei riitä asti. Ja tähän alkuun täytyy heti sanoa, että kaksi näistä DVD:stä ei ole sarjan special editioneita, ei sisällä kaikkia näitä ekstroja, mitä muut tämän DVD-sarjan osat, mutta niitä ei vaan saanut käsiin mistään. Eli mä huuto.netin kautta nämä metsästin käsiin, ja hinnat vaihteli 2 eurosta 6 euroon. Ensimmäisenhän sitten tietysti sarjasta löytyy Tohtori No, eli Sean Connery esittämä James Bondi. Ensimmäinen Bond-seikkailu. Nämä on ihan tyylikkäitä versioita, tämä MGM Special Edition -levyt. Näissä kaikissa tulee tämmöinen sisälehtinen täällä mukana. Toisena löytyy Salainen agentti 007 Istanbulissa, eli Sean Connerin toinen elokuva Bondina. Eli siis tämä on englanniksi From Russia with Love vuodelta 1963. Ensimmäinen Bondihan, eli Tohtori No, julkaistiin vuonna 1962. Tämä From Russia with Love on ensimmäinen näitä, mikä ei ole Special Edition-versio. Mutta ehkäpä joskus sen sitten tämän homman Special Edition-versiona itselleni hyllyyn. Kolmas Bondi-elokuva onkin sitten 007 ja Kultasormi, eli Goldfinger vuodelta 1964. Ja tähän alkuun voi heti sanoa ja todeta sen verran, että mulla ei oikeastaan lempi James Bond-näyttelijä ole, että Sean Connery ja Roger Moore on ne parhaimmat. Ja ehkä kuitenkin Sean Connery on se alkuperäinen niistä kahdesta ja se on oma suosikkini. Joten jos joku on pakko valita, niin se on valitsen sitten kyllä Sean Connerin. Neljäs James Bondin elokuva on sitten Thunderball, eli Pallosalama. Tässä on muuten syy, miksi mä ostin nämä DVD:nä, koska nämä ei kuitenkaan ole mitään meikäläisen aivan suosikkielokuvia, niin toki erittäin viihdyttäviä ja näin kauniita naisia täynnä ja toimintaa ja räjähdyksiä, mutta mulla riittää nämä DVD-julkaisut ihan hyvin. Näistähän Bondeista julkaistiin tyylin 2 vuoden sisällä uudekin DVD-julkaisut, jossa on 2 DVD:tä, mutta mun mielestä tässä nimenomaisessa sarjassa niin tämä graafinen puoli on niinku paremmin kuosissa. Itse varsinkin tykkään tästä hienosta 007 -logosta, mikä syntyy. Mulla vaan harmillisesti menee tästä keskeltä poikki toi DVD-hyllykön puuosuus, mutta sille nyt en vahda mitään. Sitten viides 007 elokuva on Elät vain kahdesti, You Only Live Twice, vuodelta 1967. Ei niin kauhean hyvä Bondi, että voisi jopa sanoa, että suosikkeena ainakin näistä Sean Connerin Bondeista on ehdottomasti Istanbulissa ja Kultasormi. Mutta ihan ok. Sitten seuraava Bondi, joka mulla on valitettavasti ruotsinkielisillä kansilla, on Hänen majesteettinsa salaisessa palveluksessa, jossa James Bondia näyttelee Josh Lazenby. Hän oli ihan ok Bondi, mutta kyllä hän silti, ehkä mielestäni parempi kuin Pierce Brosnan tai Daniel Craig. Tosin Daniel Craigin Bondeista en ole nähnyt kuin
Casino Royalesta noin puolet, joten sitten en nyt hirveästi voi kommentoida, mutta se, siihen perustuen, niin kyllä tämä Trekia parempi oli. Kuten sanoin aiemmin, niin huuto.netistä mä nämä ostin, ja esimerkiksi täältä puuttuu toi sisäpuukletti, vaikka tämä onkin tuo Special Edition-versio, mutta ei niin kauhean hyvä osa kuitenkaan. Viimeinen Sean Connery Bondi, virallinen Sean Connery Bondi, jos näin voisi sanoa, niin on Timantit ovat ikuisia, Diamonds Are Forever, vuodelta 1971. Aika, mitenkään voisi sanoa, sarjakuvamainen Bondi, ei niin kauhean hyvä, mutta kuitenkin. Kuitenkin katsottava, kun näistä jokainen, jos arvosteluasteikko olisi yhdestä kymmeneen, niin kyllä jokainen nyt vähintään sen vitosen saa, että kaikki katsottavia. Sitten siirrytäänkin Roger Mooren aikakaudelle elokuvalla Live and Let Die, elä ja anna toisten kuolla, vuodelta 1973. Voisin jopa melkein väittää, että tämä on Roger Mooren, no toisiksi paras Bondi-leffa, missä Roger Moore näyttelee. Tuossa myöhemmässä vaiheessa tulee vielä parempiakin, mutta tässä hän on vielä ehkä vähän hakusessa tämän Bond-hahmon kanssa. Mutta erittäin pätevä sarjan osa. Sitten vuodelta 1974, 007 ja kultainen ase, The Man with the Golden Gun. Aika heppoinen Bondi. Mä nyt oon katsonut nämä leffat Octopusiin asti, mitä siis tässä nyt DVD:ltä on katsonut, ja tää on kyllä siihen mennessä yksi heikoimmista osista. Täältäkin puuttuu näköjään toi sisäpuuklet. Sitten tuleekin ehkä se oma suosikki Bondini, 007 rakastettuni, The Spy Who Loved Me, vuodelta 1977. Tää oli tosi vaikea löytää nimenomaan tämä versio tästä elokuvasta. Tää oli juurikin se, mitä mainittiin viime videossa, että etsitään kissoja koiren kanssa. Tää oli viimeisin Bondi, minkä löysin. Mutta odotus kannatti, sillä tämä on kyllä tähän mennessä ainakin, mitä mä nyt oon kattonut, niin kevyesti paras näistä Bondeista. Sitten yksi huonoimmista Bondeistakin. Tämä menee jo kyllä aika B-luokka osastolle melkeinpä osittain, eli Moonraker vuodelta 1979. Huomaa kyllä elokuvasta, että Star Wars on ollut suosittu näihin aikoihin elokuvateattereissa, ja tässäkin mennään aikamoisella skifi-otteella. No, viihdyttävä elokuva silti, en mä sitä sano, mutta ei se kyllä ihan James Bondina, niin eroa aika paljon elokuvasarjan muista osista, mutta ihan ok. Omalla kierrolla tavallaan. Sitten hypätäänkin 80-luvulle. Vuodelta 1981, For Your Eyes Only, eli erittäin salainen suomeksi. Tässä on ruotsikannet, jota en nyt lähde jälleen kerran ruotsia lausumaan tässä. Myös tämä oli ihan hyvä Bondi. Erittäin iso nousu tuosta Moonrakerista, eli kuuraketista. Hyvä tasonnosto ja ihan pätevä esittely 80-luvun ensimmäiseksi Bondiksi. Hyvä elokuva. Sitten Octopus, joka tosiaan on katsonut viimeksi näistä. Octopus ihan valmistui vuonna 1983. Sen verran täytyy itse todeta, että Roger Moore vähän on ehkä vanhentunut tässä niin kuin ulkoiselta olemukseltaan, mutta silti
ihan ok elokuva, ehkä vähän liikaa komediallisia elementtejä, Tartsan huutoineen ynnä muineen. Mutta levy onkin nyt tuolla koneessa, kun mä katsoin tän ihan tuossa vähän aika sitten, itse asiassa viime yönä. Mutta samanlainen grafiikka itse levyssä kuin noissa muissakin. Mutta ihan ok Bondi. Sitten onkin viimeinen Roger Mooren tähdittämä Bond-elokuva, A View to Kill vuodelta 1985, eli 007 ja kuoleman katse. Tämänkin on joskus nähnyt, mutta DVD:ltä en ole vielä kattonut. Ja Pariisissahan elokuvassa vissiin liikutaan ainakin jossain kohti elokuvaa. Muistan Eiffeltorni-kohtauksen. Sikäli muuten mielenkiintoinen huomio tässä vaiheessa, tämä oli uusi DVD, eli tämä oli vielä muoveissa, kun mä tämän ostin. Ja täältä puuttuu toi bukletti, vaikka onkin Special Edition julkaisu. Mutta en tiedä. Sitten jälleen uusi Bondi hyppäsi puikkoihin vuonna 1987. Eli Timothy Dalton ja elokuva on The Living Daylights 007 vaaran vyöhykkeellä. Tätä Bondia mä en olekaan ikinä nähnyt. Voin sanoa sen heti suoraan. Ja tätä ainakin netissä on kehuttu kovasti ja pidetään yhtenä parhaimmista Bondeista, joten odotukset on ihan suhteellisen korkealla. Siitä vähän sisäkantta. Joo, mutta ilmeisemmin suurimmat komedialliset vitsit ja elementit karsittiin pois, ja tämä on vähän niin kuin totisempi Bondi verrattuna noihin muutamaan edelliseen Roger Mooren Bondiin, joten saa nähdä, mitä elokuva sitten antaa. Toinen Timothy Daltonin Bondi on sitten License to Kill 007 ja Lupa tappaa. Tämän Bondin mä oon joskus nähnytkin aiemmin, ja muistelisin, että tämä ei ollut mikään kauhean hyvä, että kohta se selviää sitten, että onko muisti, pelaako muisti oikein, että oliko asia näin, mutta muistan, että tämä oli vähän tylsä ja jotenkin ehkä vähän liian synkkäkin jopa niin kuin James Bond-elokuvaksi. Voin olla toki väärässäkin. Niin kuin huomaatte, niin tässä oli etukanne, että takakansikin englannin kielellä, muissa on ollut suurimmassa osassa suomeksi tai ruotsiksi, mutta tämä on brittijulkaisu, mutta tässä on kyllä suomitekstit mukana, eli R2-alueen DVD kyllä, niin kuin kaikki britti-DVD:t ovat. Se olikin sitten Timothy Daltonin viimeinen Bondi. Hän oli vain kahdessa Bond-elokuvassa mukana, ja nyt hypätäänkin seuraavan osan myötä jo sitten 90-luvulle. Hypätään aina vuoteen 1995, ja Golden Eye oli elokuva, eli Pierce Brosnanin ensimmäinen rooli James Bondina, 007 ja Kultainen silmä. Tämäkin on kuulemma yksi parhaimmista Bondeista. Tämänkin mä oon nähnyt siis silloin, kun tämä elokuva on ollut uusi, joten tästä on siis aikaa aivan älyttömän paljon. Ja uusinta katselukerta on, no se on tulee tässä kesän aikana varmasti vielä eteen, joten odotan kyllä innolla tätä osaa. Vissiin aika monen mielestä Pierce Brosnanin paras Bondi, ja näin voisin kyllä itsekin kuvitella ja veikata. Toinen Pierce Brosnanin Bondi on sitten vuonna 1997, eli Tomorrow Never Dies. Huominen ei koskaan kuole, josta ainakin itselle päällimmäisenä nousee esiin Sheryl Crown mahtava tunnaripiisi Tomorrow Never Dies. Tätä osaa en ole vissiin nähnyt ikinä, joten tästäkään en hirveästi voi kertoa. Mutta luultavasti ihan ok Bondi. Tosin pitää kyllä mainita, ja sen verran mitä olen kuullut kavereilta ja lukenut netistä, että nämä Bondithan kyllä huononee melkeinpä jakso jaksolta tänne
GoldenEyen jälkeen, että saapas nyt nähdä sitten. Eli viimeinen osa sitten tätä MGM:n DVD 007 kokoelmaa on The World is Not Enough vuodelta 1999, eli 007, kun maailma ei riitä. Tämän leffan olen nähnyt, ja ihan pätevää toimintaa, ei mikään erikoinen elokuva, eikä mikään erikoinen Bondikaan, mutta ihan ok siis toimintaleffana. Siinä siis on tämä MGM:n kokoelma, joka kyllä kieltämättä näyttää hyllyssä suhteellisen siistiltä. Sarjan osathan kyllä heittelehtii tasoltaan aika paljonkin, mutta täytyy kyllä sen verran vähän peruuttaa sanojaan, että kyllä myönnän, että tämä on ollut kyllä ihan hauska katsoa pitkästä aikaa uudemman kerran, ja osa osista on jopa ihan sillä, että näen ekaa kertaa, joten mielipiteeni on sikäli muuttunut, että kyllä nämä on niin kuin jokainen on katsottava ollut tähän asti, joten ei hirveästi huonoja osia ole, että Bondin karisma, kauniit naiset, hienot laitteet, räjähdykset, toiminta, huumori, kaikki toimii näissä, joten suosittelen kyllä kaikille ja uskonkin kyllä, että aika moni on näitä nähnyt, kun telkkaristakin näitä on tullut kuitenkin suhteellisen usein näytettyä. Mutta juu, nyt tässä tulee niin pitkä osa, että lopetetaan tämä tähän ja palataan jälleen sitten ensi kerralla ihan jossain täysin eri merkeissä, joten näkemisiin silloin. Mun nimi on Nuija, Liha Nuija. Hehehe, no niin, mutta juu, palaamisiin. Se on moro.